No niin, aloitetaan lehdistötilaisuus. Tänään nähtiin varsin ihmeellinen peli siinä mielessä, että Vimpeli oli marssimassa mennen tullen ensimmäiseen 3 pisteen voittoon. Hallitsi 7 vuoroa, niin voisi sanoa mennen tullen, mutta sitten tuli Tuulispään lailla KPL ja vei pisteen. Ja oli tietysti lähellä tai ei ollut lähellä toista, mutta kuitenkin johti vielä supervuoroa. Että mitä siinä oikein Jussi kävi siinä viimeisessä vuorossa? No. Ihan hyvä lyöntihän, se oli se toikan lyönti, mistä tuli 3-2. Ja sitten se merillä se, mikä meni takaa, että oli vissiin ihan kulmas. Ja eikö sitten ollut, että ei pallon lähtöhetkeen nähnyt tuon aurinkikko takia, että jotenkin tuo kiiltää. Mutta se oli hyvä lyönti siihen paikkaan ja juoksutettiin. Kyllähän niin sen vuoron niin KPL pelasi hyvin ja ei me niin 3 pistettä ansaita, jos ei me niin pelata sillä tasolla, kun pitäisi koko peliä. Ja se oli siinä. Näin oli. Muutenhan tämä peli kulki, että kova kenttä ja tilanteita tuli jatkuvasti ja lyönti osui todella hyvin. Siihen varmaan olet tyytyväinen. No eka jakson osalta on ja tuon supervuoron osalta, mutta kyllähän toisella jaksolla 0-3 tilanteesta niin ei jaksoa kyllä saisi hävitä. Että pikkusen ehkä puuttu toisessa ja kolmannessa vuorossa, niin en tiedä mistä johtui, mutta älyttömiä niin kuin kärpäsiä. Kärpäsiä tuli siihen, mikä sitten vaikutti meidän peliä ja meidän piti sen peli tappaa toisessa kolmannessa vuorossa, niin me ei saatu vissiin siinä, saatiinko me edes tilannetta niissä kahdessa vuorossa. Että ei riittänyt sillä lailla, niin kuin voisiko sanoa, nöyryys tai joku siitä puuttuu, että ei ansaitu sitä 3 pisteen voittoa tänään. Näin. Sitten Mikko, aivan positiivinen, tosi positiivinen juttu, että vietiin piste Vimpeliltä ja mutta siinä ekassa jaksossa alusta mä halusin sen verran kysyä, että vaikuttiko vastustajan noin ylivoimaisuus vai lämpö vai mikä, että joukkue teki hirveästi ykköspaloja ja vaikka lukkarinkaan olisi pitänyt olla paha ja ekalla jaksolla vähän niin kuin heijastui tällainen tuosta pelistä. No joo, niin vaikea sanoa, että mistä se johtuu, että mehän ei oltu mukana niin kuin valmiita haastamaan Vimpelin tasosta joukkuetta niin kuin ensimmäisen jaksoa millään tavalla, että Poputti aloitti sillä kakkosrajapompolla aivan hurja pomppo siihen ja 3 ensimmäistä kertaa lensivät ja sitten löivät pallon väliin ja 2-5 ensimmäistä annettiin käsistä ja se ei kestä tämän tasosta joukkuetta vastaan sisällä ykköspaloa ja myöskin Perttu Hautalaan niin sotki meidän kaari oli huono, me ei oltu mukana siinä pelissä eikä me oltu toisella jaksolla. Niin kuin Jussi sanoi, niin he teki muutamia ehkä siinä kakkosessa, niin paloja saatiin niin kuin irrotettuja ja sitten viimeiseen vuoroon ja 3-1 Sasulta hieno lyönti kakkosjatkelle Ossilta kulumaan ja vielä senkin jälkeen niin hienoja vetoja, että ei ole niin kuin siinä on Suomen mestari suosikki, niitä on muutama tässä sarjassa ja meidän on niin kuin rankattu 10, että jos me otetaan tästä piste ja meidän pelissä on paljon parannettava, niin olen mä tyytyväinen, että kyllähän se tuntui 7 vuoroa, että nollille jäähän, mutta hienoa näin, että kaikki lasketaan. Mutta paljon ei parannettavaa tältä päivältä. Ja tietysti vastustaja on kova. Ei siinä oli paljon semmoista pomppoja, että vaiheltiin paikkoja vaan. Näinhän se on. Hieno taistelu! Näin. Kyllä. Sitä se oli. Sitten mennään itse maestroon. Kärkilöön nyt 14-17, 1+4 lyötyy ja aivan mahtavaa sisäpeliä, että lopussa tietysti ehkä pieni tahra tuli ja onko se mikään tahra, jos hyvä lyöti menee takaa läpi, että sillähän ei tietysti voi mitään, mutta Henkka, sinähän itse parhaiten kommentoit, oliko se hyvä lyönti ja nimenomaan omaa hyvää sisäpeliä kommentoi. No joo, olihan se hyvä lyönti, mutta ei sitä tuossa tilanteessa läpi päästä, että omaa huonoutta sitten tietysti taas toisaalta, mutta oli toki tarkka lyöntikin, ettei tainnut olla kuin 0.5 metriä sisällä. Mutta sisäpelissä tänään kyllä kävi hyvin risu, että täytyy siihen olla tyytyväinen. Että tilannetta olisi saanut tulla tietysti toisella jaksolla vähän enemmänkin, niin olisi voinut sekin taittua. Mutta toki niin kuin Jussi sanoi, että 0-3 ei saisi hävitä kyllä enää jaksoa. Mutta sitten taas toisaalta, kun miettii lähtökohtia, että Perttu Hautala tuli syöttää ja pelasi kyllä aivan unelmaottelu mun mielestä. Että paikkas huuskosta tosi hienosti ja täytyy Pertulle kyllä antaa kiitosta siitä, että hoiti homman kyllä miehen lailla. Tästä varmaan voisi päätellä sen, että nyt kun on tällainen
lämmin ja kenttä oli tosi kova ja tämä on niinku teidän keli, että syksyllä toivottavasti on samanlaisia kelejä vai? No joo, totta kai se aina, jos pomppu nousee, niin kyllä se meille sopii, mutta toisaalta vähän epätyypillinen peli meille tänä vuonna, että ollaan hirveän vähän löyty pomppua. Mutta täällä kun se nousee, niin totta kai sitä käytetään. Että saahan se syksylläkin nousta tietysti. Ilman muuta. Sitten Sasu, tänään kaksi lyötyä ja muutenkin tuollainen tasapainon peli niin ulkona kuin sisälläkin näitä komeita, kaksi komeaa kakkospesän taakse näitä kumuroita tyypillisiä sinulle. Miten kommentoit omaa peliäsi ja joukkueen peliä tätä nousua? No joo, siihen pisteeseen totta kai pitää olla tyytyväinen tuollaisen pelin jälkeen, että 7 vuoroa siinä oltiin aika unessa ja sitten siinä se viimeinen vuoro sitten hurmos ja piste siitä, niin se on kyllä hyvä, että vähän se jotain siinä oli, että ei se ei vaan niin kuin tahtonut aueta mitenkään se peli, mutta hyvä nyt kumminkin näin. Eli tästä on hyvä jatkaa kohti Raahea ja siellähän tulee varmaan, ei näin kova, mutta kova lyöntijoukkue vastaan sielläkin. Joo, että tässä on melkein viikko taukoa ja sieltä sitten Rosvo-retkelle. Rosvotaan sieltäkin. Sitten täytyy Jussilta kysyä, näytti, että Huuskonen tuli paikalle ja tuonne kentälle ja näytti, että ei mitään pahempaa ainakaan ollut, että kertoko hän, että mikä oli diagnoosi? No joo, kertoi, että lääkäri oli tutkinut ja sanoi, että ei edes kuvata, että lähtee pois. Että vähän ihmettelin, että kyllä me nyt kotiin mennään ja kyllä me kuvauksissa käydään. Että päähän tuli kuitenkin lyönti, että ei nyt tuohon kyllä tätä hommaa jätetä. Valitettavasti sellainen meidän koksi välillä on.